Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa taas Alphalandiin. Mulla on tänään vieraana hyvä ystäväni Tero Suominen Suomen Turusta. Tervetuloa. Kiitos kutsusta, mukava nähdä pitkästä aikaa. Joo, siitä on aikaa, kun ollaan viimeksi nähty. On, aika menee äkkiä, että en osaa sanoa, että muutama vuosi olisi. Voi olla melkein 10:kin. No ohimenne ollaan jossain nähty varmaan. Niin varmasti, mutta mä oon 2011 jo muuttanut Turusta pois, niin siinä on jo 6 vuotta. Mutta joo, pitkä on aika. Siitä aikaa. Mutta joka tapauksessa Tero on kirjoittanut Dealeri-nimisen kirjan Tie helvettiin. Mistä tuli tämä idea? No idea tuli siitä, että mä mietin, että tätä genreä ei ole oikein olemassakaan, ja tämä on aika iso osa suomalaista kulttuuria kuitenkin, tämä treenaaminen ja doping ja kaikki tämä mitä tämä sisällään pitää. Et mä ihmettelin, kun ei ole tehty, ja niinpä sitten itse aloin työstää ihan leikillä niin vaan alus. Niin nimenomaan, niin toi genrehän, niin niille, jotka ei tiedä genrestä sen enempää, niin voimailukulttuurissa yhdistyy moni eri asia, ja yksi niistä on sitten dopingin väärinkäyttö tai oikeinkäyttö, miten sitä nyt haluaa nähdä, ja myöskin rikollisuus aika isossa niin kuin mittakaavassa. Kyllä, ja ylipäätään urheilussa yhdistyy niin. Toi doping, että aina se voimailijoihin, mutta kyllähän se monessa muussakin urheilussa totta kai. On. Mutta perinteisesti voimailijat on ollut aika semmoista rohkeita kansaa, että siellä on tapeltu ja tehty kaiken näköistä, ja siksi se on mielenkiintoinen kulttuuri ja alakulttuuri, jos sen niin voi sanoa. Joo, ja sitten jos ajattelee niin kuin urheilu yleensä, niin dopingihän esiintyy kaikissa urheilulajeissa. Mutta suurimmassa osassa urheilulajissa niin se on yltyy oikeastaan vain kilpaurheiluun. Mutta sitten taas voimailussa niin se on tosi yleistä myöskin ihan harrastemielessä. On, ja määrät on varmasti myös erilaisia. Monessa huippu-urheilussa pyritään varmaan kehon hormonitasapainot saavuttamaan. Ne olisi siellä jossain normien kohdalla, ja voimailussa, kehoiluissa näissä niin koitetaan saada ne tietty mahdollisimman ylös, että muskeli kasvaa. Että se on juuri näin. Tuossa kun mä luin tota kirjaa, niin mä oon 99 vai 2000 mä oon muuttanut Turkuun Hangosta. Ja tietysti se, että kun muuttaa pienestä kaupungista isoon kaupunkiin, niin sitten avautuu silmät monelle tämmöisille asioille. Ja tää kirjahan nimenomaan painottuu sille aikakaudelle sinne 90-luvun loppupuolelle, ja täytyy sanoa, että kaikki nämä paikat ja henkilöt, kaikki ketkä esiintyy siinä, niin jotenkin se toi niin elävästi sitä esiin, sitä aikakautta, että se oli ensimmäinen kerta, kun mä tajusin, että okei, että on näin yleistä tämä dopingin käyttö. Sä oot elänyt 90-lukua, niin nimenomaan sitä, en mä nyt voi sanoa, että dopingin kulta-aikaa, mutta kertooko tämä osittain myöskin sun omasta elämästä? No se kertoo, siinä on paljon omaa elämää myös, että kaikki on koitettu sekoittaa niin, ettei ketään tunnista. Että enhän mä oo toi päähenkilö, mutta voisin olla pienillä väärillä valinnalla, se olisi lähtenyt vielä tohon suuntaan, että niin kuin sanoitte, että toi on dopingin kulta 90 ja toi salikulttuuri, se oli toinen aalto mun mielestä, että se 80-luvulla tuli se ensimmäinen iso aalto, oli kehonrakentajat tämä oli paljon esillä Turussa ja joka puolella kehonrakennuskulttuuri nousi 90-luvulla. Niin se oli varmaan silloin 80-luvulla, kun se ensimmäistä kertaa rantautui Suomeen ylipäätään. Joo, ja se oli silloin tosi suuri se buumi, että kyllä mä väitän, että tämä buumi, missä mä olen elänyt, mitä mä oon nähnyt, kokenut, että tämä on aika paljon pienempi. Minä vuonna sä oot syntynyt? Mä olen 70 syntynyt. 70, niin sä oot 9 vuotta mua vanhempi, niin, joo. Niin.
Mutta sä kerkesit jo nähdä sitä. Mä kerkesin näkemään sitä sillä tavalla, että mä olin nuori painijakundi silloin ja maa uimalassa ja törmäsin kaupungilla ohi menne ja katsoisin, että valtavan kokoisia äijiä silloin nuoren miehen tai nuoren pojan silmiin osui. Että kai se sieltä sitä kipinää ja alkoi hahmottua tämä, että millaisia nämä kaverit on. Ja sitten kun mä 80-90-luvun vaihteessa mä itse salille, mä painisin ja rupesin siirtyä puntti. Miten sä päädyit ekaa kertaa? Salille. No se oli ihan, että mä painisin vielä ja mulla ei ollut simotti treenikavereen ja sitten alkoi käymään saman kokosta silloin ja sen tasosta, että saisi hyvä matsi, niin sitten mä aloin käymään salille enemmän ja kyllä se niin kolahti, kun mä näin niitä äijiä siellä salilla, se musiikki soi ja oli hikinen painisali ennen ollut koko nuoruuden näyttämönä, niin sitten se, kyllä siinä oli jotain, että se kolahti siitä se pikkuhiljaa se innostus lähti. Että. Niin se on jännä juttu, että niin kun, jos ajatellaan nimenomaan nuoria miehiä kautta poikia, niin aika harvalla pojalla on semmoinen, tai nuorella miehellä on semmoinen niin kun näkemys maailmasta, että niin kun lihakset ja voima ei olisi niin kun silleen näyttävä homma. Eikö se on juuri näin, että kyllä se niin kun terveen nuoren miehen toisaalta haave minäkuva, miten sitä kuvaisi, niin kyllä se jollain tavalla on, näki noita muskelilehtiä ja näki isoja lihaksikkaita kavereja, niin kyllä se jotenkin niin kun, semmoinen alitajuinen niin kun varmaan halu olla, että olisi itsekin, että kun on semmoinen ruipello nuori poika, niin kyllä se, ja sitten Turku sitä aikaa näki, kun ne käveli siellä kaupungilla, siinä oli äijämäisyyttä. Sehän jopa ihan geneettisesti, tai niin kuin historiallisesti, niin miehen on ollut oltava vahva, jotta se pystyy sitten puolustamaan perhettään ja heimolaisia, niin ulkoista uhkaa vastaan ja tämmöistä, niin mä veikkaan, että se on jopa jo meidän genetiikassa joku semmoinen asia, mikä vie siihen suuntaan, että me arvostetaan ja ihaillaan nimenomaan tommosia isokokoisia ja vahvoja. Se on nimenomaan näin, että kyllä se koodattu tuonne meidän kaikkien aivolohkoihin on, että mikä miten pitäisi olla ja miten sä pystyt puolustamaan ja millainen miehenä sä olet. Kyllä silloin aikojen alus luolamiesaikaan varmaan se vahvin alfa-uros on ottanut, mitä se on halunnut ottaa. Että kyllä se vaikuttaa tänä päivänäkin, vaikka sitä kovin tukahdutetaan nykyään. Ihan varmasti ja siis nimenomaan kun sanoit, että kovin tukahdutetaan, niin tänä päivänä miehille opetetaan paljon erilaisia arvoja. Mutta mä veikkaan, että se on semmoinen arvo, tämä, mistä puhutaan, niin toi niin kuin ulkoinen habitus siitä omasta alfa-uroudestaan, niin se on semmoinen arvo, joka ei sitä voi viedä pois, vaikka kuinka yritettäisiin. Niin, tai mitä siitä seuraa, niin, että se, sitä viedään pois? Mun mielestä ei hyvä, että kyllä se niin kuin siihen aletaan mennä aika väärin asioihin, jos sitä tukahdutetaan, ja se tarvitsisi lähentyä se miehen ja naisen se olemus, että mun mielestä se on huolestuttavaa, että kyllä se niin kuin, jos se on kymmeniä tuhansia ollut täällä mies se äijä, niin on se aika erikoista, jos ei se enää olisi sitä. Siis mä oon täysin samaa mieltä siitä, että miehellä ja naisella niin pitää olla omat roolinsa tässä yhteiskunnassa. Mä en sitä tarkoita missään nimessä, etteikö naiset voisi tehdä miesten töitä. Meillä on tuo palolaitoksellakin on naispalomiehiä näin, ja mä arvostan sitä suuresti. Mutta silti niin mä oon sitä mieltä, että sitä ei pidä niin kuin karata liian pitkälle. Tukahdutetaanko siinä viettäjä ja kaikki tämmöisiä, niin, jos siellä lähdetään liian pitkälle. Se on humaani, tai onko se edes humaani, epärealistinen ajatus, mutta jotkut ajattelee sitä niin, että jotenkin mun mielestä luonnonvastaisesti ihan, että kyllä se kuitenkin tarvitsisi ne roolit olla sillä tavalla, että töitä voi tehdä miten vaan, ei siinä mitään ja kaikki paljon muuta, mutta kyllä mä oon niin kuin jo miehisyyden puolesta puhuja, että uskon, että kaikki toimii paremmin. Juu, ja siis sen näkee ihan päivittäisissä asioissakin, niin kuin, että jos mies pystyy hoitamaan lasta,
mutta yleensä nainen tekee sen vaan paremmin. Eikö se on juuri näin? Siis tämä on yksi sellainen asia, että juu, kyllä mun mielestä miehen pitää osallistua kotitöihin ja hoitamaan lapsia ja kaikkia näin, mutta fakta on se, että naisen pää varmasti kestää sen paremmin, plus että hän tekee sen paremmin. Se on jotain, mikä on siellä syvällä niin kuin meissä olemassa. On, ja synnytys ja kaikki nämä, niin ei, en mä siihen pystyisi. Naiset on, niin kuin, ne on sitkeämpiä, kyllä, miten mä oon niin kuin kokenut sen. Ne on tietyissä asioissa, tulee noita pieniä lapsia ja sitten yöt ne valvoo naisen niiden kanssa. En mä, kyllä mä niin pehmeä, että mä olisin hoidos varmaan kupittalpia, jos mä joutuisin noita töitä, mitä esimerkiksi katsonut oma vaimo, kun se on joutunut pienten kanssa. Et luojan kiitos, hän on hoitanut. Et, nimenomaan, et, ja sitten on taas tämmöisiä osa-alueita, mitä me miehet osataan paremmin ja mitkä on luontaisempia meille. Mutta takas asiaan, sä päädyit ensimmäistä kertaa, minkä ikäisenä punttisalille? No olisin mä ollut kyllä mä painin aikana, me käytiin painisalilla, meillä oli siellä pieni punttinurkka, että kyllä mä sitä ihan 15-vuotiaasta asti sitä punttia siellä jonkin verran. Alpha Center, eikö mikä se oli? Ei, oli Erikin katu 33 oli painisali silloin, siinä oli valintatalo siellä yläkerrassa, että sitten se siirtyi siitä tuonne jokivarteen sinne niin. Ja sieltä sitten vasta Alfaan. Okei. Okay. Mutta kyllä sillä tavalla kosketusta oli pienenä, mutta tuon legendaarisen sali 82 oven mä avon, niin mä olin ajokorttia silloin 18 ja mä muistan, kun mä menin ekaa kertaa sinne. Tämä sali 82 on siis mullekin semmoinen käsite, koska se on, kun mä muutin Turkuun, niin Finnfighters-kymihän, tai silloinen NHB Turku, niin treenasi siellä 82 tiloissa. Ja ensimmäistä kertaa, kun mä oon tavannut sut, niin on ollut ensimmäisissä lukkopainikisoissa, jotka järjestettiin Turussa, niin sä olit siellä isossa sarjassa. Taisit jopa voittaa sen, oliko näin? Joo. 99 vai 99? Oli 99, viimeinen painikisa mulla, mitä mä oon. Onko näin? On, että mä olin se kauan niin kuin ajatellut, että mä lopetan kaiken kilpailemisen, kun mä 30 täytin, ja siitä mä pidin aina kiinni, että sen jälkeen mä en ole tikkaakaan heittänyt kilpaa, enkä meinaa ikinä kilpailla. Okei. Okay. Mulla on jotenkin niin sairas se kilpailuvietti, että mulla menee, mä vaan ajattelen sitä, jos mä lähden kilpailemaan, niin mä en pysty niin kuin semmoiseen veteraanikilpailuun. No kato, kun mäkin olen leikkinyt ton asian kanssa, että mä en lähtisi mihinkään veteraanikilpailuun. Mulla on sitten taas niin suuri kaipuu nimenomaan siihen kaikkeen jännitykseen ja siihen, niin kun, en mä tiedä, ei välttämättä siihen voittamiseen, mutta siihen niin kun itsensä testaamiseen ja likoon panemiseen. Mä oon nyt menossa itse asiassa lauantaina ensimmäisiin seniorikisoihin, niin ihan sen innoittamana, että tytöt on, ne on prassijutsu siis junnuissa tuossa GB:llä ja nämä kisat on samaan aikaan kuin master-ryhmät, niin mä lupasin niille sitten, että mä menen mukaan. Joo. Mut joo, niin silloin mä oon nähnyt sut ensimmäistä kertaa ja sitä kautta myöskin tutustunut sali 82. Joo. Ja ehkä se on ensimmäinen paikka, missä mun silmät avautu sitten silleen, että okei, että on näin yleistä. Juuri. Sehän oli nimenomaan semmoinen niin kuin autotalli. Mikä sillä oli ennen? Joku autokorjaamo tai joku semmoinen? Siellä on joku tehdaskiinteistö, se on, että joku voisi olla joku autotalli. Voi olla, että on ollut kyllä jo, mutta semmoinen rähjäne luola. Niin päädyit sinne. En päätynyt sinne, vaan päätyisin jokivarteen. Se oli sitä ennen, 88 vuonna ja aikaisemmin se oli jokivarressa vanha Manillan talo, Siförin vastapäätä, niin se oli siellä yläkerrassa. Ja sinne mä menin eka kerran, rappuset kiipesi ylös ja siellä oli niin kuin todellakin tuoksu se testosteroni ja se oli sitä puumia vielä, kun siellä oli niitä isoja äijä. Tuohon uuteen paikkaan me oltiin sitten niitä uusia, kun siellä rupesi kehittyä, mutta tuolla oli vielä, siellä oli nummistot ja kaikki isot tukot. Et siellä oli aika nöösi poika, kun sinne meni niitä ensimmäisiä treenejä pitkin kulmiin, otti mitä pystyisi tai mitä kehtaisi ottaa. Et se oli jotenkin semmoinen, siellä löysi itse paikkasi ja se ei ollut missään lavalla se paikka, kyllä se oli siellä kulmassa. Ihan varmasti. Joo, oli. Et. Ja mä muistan muutenkin se
se 82 meininki, niin kun mä katsoin ympärille siellä ensimmäisiä kertoja, niin siellä tuli niin semmoinen olo, että ei jumalauta, että voi olla vahvoja ihmisiä, kun mä olen niin välttämättä edes tietoinen, että noin vahvoja. Joo, samat fiilikset itsellihan oli. Niin. Onhan se ihan käsittämätön se maailma, jossa menet, et sä nähnyt mitä en mäkään ollut nähnyt. Niin onhan se niin ihan musiikkisoi ja kauhea ihmeellä. Just näin, niin joo. On se jotenkin alkukantasta. Niin. Ja sitten mä muistan myöskin sen avoimuuden niin kuin siellä niin dopingaineen käytön kanssa, niin pukkarissakin saatettiin pistää. Niin, varmaan joo. Mä muistan, kun mä olin parikymppinen silloin, ja siellä joku pistää insuliinia pukkarissa heti palautusjuoman perään, niin silloin vastasi sitä, että okei. Tämä on normi. Siitä tulee pikkuhiljaa normi, ja sitä ei varmaan ihmiset, kun siitä touhuin, ei edes ymmärrä, että olisi jotain ihmeellistä. Että onhan tämä vanha legenda Sepänkatu, missä oli vanhat 60-luvun voimamiehet, niin siellähän on ihan näitä tarinoja. Ja varmaan ihan tottakin, että siellä oli siihen aikaan oli semmoisia lääkeruiskuja, semmoisia metallisia, mitä keitettiin. Ja yksi entinen legendaarinen voimailija Masto Heinonen oli, niin sanoi, että silloin oli semmoinen varmaan 20 millin bruutta ja vuorotelle, ja sitten siellä oli pieni kaveri lopussa, niin mitä jäi jäljellä, niin silloin sitten vielä. Et en tiedä, mutta se oli niinku, että kyllä nämä niinku legendaarisia näitä tarinoja on. Et näistä, kun pääsisikin kirjoittaa näistä 70-80-luvun, niin mä luulen, että olisi aika pehmeät tekstiä siihen verrattuna. Niin, se voisi ollakin se seuraava. Ei ole kokemusta, multa olisi haastatella, mutta ne, ketä siellä on elänyt, niin toivon mukaan joku tarttuisi. Niin, ja siis nimenomaan sitä mä toivon, että joku saisi tästä vähän niin kuin kiksejä, kun tämähän on niin kuin, fiktiivinen, tämähän on fiktiivinen kirja, mutta kumminkin... Totuuden siemen on. Ja totuuden siemen, eli se pohjautuu niin kuin sun omiin kokemuksiin. Ja näkemyksiin siitä. Näkemyksiin ja vähän värittäin tietysti. Joo, ja aina mä otin jonkun meidän voimailijan roolin ja kirjoitin niin kuin sinä sitä jatkon, että nyt mä olen se kaveri, ja kun se ei tapahtui näin, ja jatko sitä, siirsin sen päähenkilö Samin aina. Että kyllä aina joku, totta kai mä joutuisin vähän niitä, ettei ketään tunnista, ettei vitti niin raukkaalla, että tekee semmoista, mutta kyllä ne muuten et kun multa on kysytty, että onko toi totta, niin, tai kuinka paljon tuosta on totta, niin mä sanoin sen niin, että jos mä enemmän totta kirjoittaisin, niin se olisi enemmän fiktiivinen. Että kyllä se maailma on aika mahdoton. Et kun vähän ottaa pois niistä hurjista jutuista, niin sit voi tulla totuudenmukaisempia. Joo, ja mun mielestä siis ei välttämättä edes tarvii heti ottaa pois hirveästi mistään noista jutuista. Koska mä pystyn ainakin heti nimeämään muutaman henkilön, ei välttämättä Turusta, mutta joka tapauksessa kenet mä tunnen henkilökohtaisesti, jonka elämä on mennyt nimenomaan tolla tavalla. Niin mä tarkoitin, että mä oon joutunut ottaa pois, kun mä kirjoitan. Aivan niin päin, että on joutunut suoratta, että jos mä sinne kaikki, niin olisi vielä epäuskottavampi. Joo, siis se, että joo. Niin, että niin päin, että se on muuten totta näin. Eli sä päädyit nuorena nöösipoikana sinne salille, niin missä vaiheessa sitten ensimmäistä kertaa niin sulle tarjottiin? Tai mikä oli se, joka herätti sun kiinnostuksen siihen? Olisinko mä parikymppinen aika tarkkaan ollut. Mun tarvii oikein miettiä. Mä en ihan tarkkaan muista. Joku ottaa venäläisiä tabletteja, nappeja kauppassa, että eikö sä nyt noit kun sä tää reenaat. Ja sitten niitä testattiin. Syötiin muutama päiväsi jonkun aikaa ja huomattiin, että penkki nousi 130-150 kuukaudessa vai parissa, miten se meni, en mä muista. Ja kyllä se siitä pikkuhiljaa oltiin sitä osa ryhmää ja sitten siinä oli, meitä oli iso porukka siinä ja sitten se lähti niinku varkaan siitä etenemään. Se niinku, et, en mä ihan tarkkaan muista, sitten on kuitenkin parikymmentä vuotta aikaa, kun mulla on toi voimailu loppunutkin, että mutta ihan tämä peruskaava varmaan oli, että siitä vähän lyötiin turpoa koko ajan lisää ja sitten otettiin jotain penkkikisoja ottaa tavoitteeksi ja voimannostoa ja kaikki. Se oli semmoinen, niinku, miten sen kuvailisi, semmoinen jonkunnäköinen niinku voima, mikä nosti sitä jengiä ja puhallittiin yhteen hiileen ja lähdettiin niinku tavoittelemaan vähintään Mister Olympia-palkintoja kehorakennuksesta. Joo, ei mulla...
mullahan on omakohtaisia kokemuksia myöskin tästä ja ensimmäistä kertaa kun siis mulle tietysti avautui tämä koko maailma, niin mä muistan kun yksi kaveri sitten sanoi mulle, että kaikki kilpailu-urheilijat käyttää. Se on se ensimmäinen, mitä mä muistan. Okei, mulla saattoi olla omassa mielessään jo aavistuksia, tiedätkö, että jotkut käyttää vapaaottelussa ja olin kuullut jostain ja näin. Mutta siinä vaiheessa, kun mulle sanottiin, että kaikki käyttää, niin mäkin aloin olla silleen. Et silloin mä aloin niinku puolustaa itselleni niiden käyttöön. Ja huomasin myöskin, että monesti mä puolustin sitä käyttöä niinku kavereille silleen, että hei, että tämä on ihan normaali, että kaikki käyttää. Niin ja sitten kun siinä käy niin, kun sä elät siinä sykkeessä, niin eihän, mä mietin jossain vaiheessa, että mulla ei ketään käynyt kylässä, meillä ei käynyt ketään kylässä semmoista kaveria, kun olisi päässyt doping-testissä läpi. Mulla oli suuri, laaja sosiaalinen verkosto, kaikki käytti. Ei ollut yhtä, oli toimitusjohtaja, oli työtöntä, oli kaikki siltä välillä, mutta kaikki käytti. Ja se, niin kuin, se on normi siinä, että se tuntui ihmeelliseltä. Ja sitten alkoi pikkuhiljaa tiettynä, että vähän niin kuin halveksii niitä, ketä ei käyttänyt. Se on ihminen, me ollaan kummallisia, me aletaan hyväksymään ekaksi se homma, sitten me ruvetaan puolustelemaan ja loppujen lopuksi ne on niin kuin terveellisiä. Kyllä. Että kyllä mä muistan itsekin, kun, ja sit kun oli niin kuin, se meni näin sairaaksi se ajattelutapa silloin, että mä ajattelin, jos mä saan dopingin avulla nostettu esimerkiksi 200 penkiltä, niin mä aloin itse uskoa ihan oikeasti, että jos mä nyt en käytä dopingin, niin kyllä mä se 180 aina saa ja ole ihan kovas kireskunnos. Mä olin, niin kuin, että jos joku olisi väittänyt vastaan, niin mä olisin hermostunut. Että se oli todellakin niin. Ja kunnes se sitten lopulta valkeni, että ei se nyt olekaan näin. Joo. Ja siis nimenomaan toi, että huomaa sen monesti niin kuin pilvenpolttajissa, että nehän toimii täysin samalla tavalla. Ensiksi herää se kiinnostus siihen asiaan. Sen jälkeen ruvetaan puolustelemaan sitä. Alkoi sama homma. Niin, nimenomaan kaikissa tämmöisissä. Ja on ihan turha tulla väittämään, etteikö nämä doping-aineet olisi koukuttavia. Fyysisestihän ne ei koukuta sua. Mutta psyykkisesti, kun sä elät siinä maailmassa ja sun kaikki läheiset kaverit, kaikki näin käyttää, niin sun tulee semmoinen psyykkinen niin kuin vaan, että sä haluat puolustella sitä ja niin kuin sä just itsekin sanoit, niin sit se vaan lähtee käsistä. Se on juuri noin niin kuin sä sanot ja sitten jos meidän ihanen minäkuva on teräsmies ja isot muskelit, mä saavutan ne, mä olen lihaksikas, iso kundi, oikein todellakin se alfa-uros, niin onhan se nyt kamalaa semmoinen hylätä ja alkaa ihan perustallaajaksi taas, niin ei semmoista niin kestä. Ei, koska sä ei ole muuttaa niin kuin perusta arvomaailmaa. Joo, sun koko se minäkuva, se rapistuu, ja sä oot tottunut siihen olemaan siihen se äijä. Niin mä muistan, kun me vitsailtiin aina, tämä on tämmöinen yleinen vitsaus kavereilla aina, kun näki, kun mentiin kahville johonkin, kun sanoi kaverille, että hei, sä oot laihtunut. Vaikka kaveri tiesi, että se heti vitsi, mutta kun kotiin meni, niin meni puntarille ja katsoi, että ei kai, kun sekin huomaa. Että jos kysyi vähän totta se sanoo. Se on tänä päivänäkin, joo, jos joku tulee sanoa mulle, että sä oot tarttu laihtunut, niin aina mulla tulee se, että hetkinen, tarkoittaako se sitä, että mä oon kiristynyt vai tarkoittaako se sitä, että mä oon kuihtunut? Odota, kun sä pääset vielä tähän ikään, niin sitten sä oot tyytyväinen, että voi vitsi, hienosti sanoa, että tule mä. Tässä kuuluu enää, että sä oot läskistynyt. Niin. Aivan. Mutta se on kumma, mutta totta kai se muokkautuu se minäkuva siinä, kun sä saavutat jotain semmoista, mikä on mahtavaa. Mm. Ja jokainen nyt haluaa miehistä varmaan lihaksikas olla. Että, kyllä. Että kyllä mulla ainakin silloin, kun mulla loppui tämä voimailuhomma, niin kyllä mä olin pitkä, mä olin ihan maassa. Että aivan kamalaa se, että joutuisi myöntämään, ettei ne lihakset olikin lainassa. Niin, ja sitten kun sun pitää löytää jotain muita arvoja tilalle, jotka sä sitten niin kuin korvaat tai teet elämässä yhtä arvokkaaksi kuin se, mikä on ollut vaikka 10 vuotta. On, ja sitten on se sosiaalinen verkosto kuitenkin sulla on kehittynyt siihen, ja sielläkin moni sanoo, mitä sä teeskentelet, jatkat. Tämä on ihan sama, niin kuin sanoin alkos. Mä en ole nyt 7 vuoteen ottanut yhtään 6-7 vuotta viinaa. Niin kyllä mulla siinäkin sama pitkä oli kaikki sanoa, mitä sä teeskentelet, että tuu nyt ottaa brenkkuun. No jo semmoisia, että sulla aina tulee joku tietty sosiaalinen verkosto, missä sä itse olet ja sä löydät samankaltaisia, niin on se, niistä on vaikea eroon päästä. Että on. Se vaan on näin. Ja sitten se, että kun
nälkähän kasvaa syödessä. Eli se, että jos sanotaan vaikka, että sun voimastandardi on se, että sä nostat 130 penkistä. Mm. Niin sitten kun sä saavutat sen, niin se standardi nouseekin, että ei vitsi, että kyllä se onkin 150. Sitten kun sä oot 150, niin sit sä alat vaan kuulee, että no helvetti, että täällä salilla on 30 äijää mun ympärillä, jotka on nostanut 150, että eihän mä oon mitään. Nyt mä oon vasta siinä niin kuin normiporukassa. Ja siitä se lähtee eteenpäin. Plus toi, tietysti toi on tosi määrät hyvin sanottu. Myös. Toi on juuri noin. Ja kun sanotaan aina, että keurakentajat voimalle pullistelee peili edes, koska se ei ole sitä, että mä pullistelen ja katson, että onpa mä, mun ison muskeli päinvasta, se on aina, kun katsotaan, että kui se voi noin pieni olla. Ojentaakin vähän huono, vaikka olisi missä kunnossa. Mä muistan itse teki ennätyksiä, otti 200 jotain tarjoa penkistä. Mä oon sanonut monella, ja ollaan juteltu, että sitä on tasan maksimissaan sen illan tyytyväinen. Mm. Ja ajattelee, että olipa kova suoritus. Seuraava päivä viimeistään miettii, että olen mä loppuksi helvetin heikko, että joku muukin nostaa taas jossain päin enemmän ja on vahvempi. Seuraava päivä, totta kai se kehitys perustuu tähän, että näkee itse heikkona, mutta se ei ole semmoista kaveria, ketä mä väitän, että ei Suomessa ole yhtään semmoista voimailijaa, kun ajattelee, että mä oon helvetin vahva. Ei, ja sitten... Niin, ne haluaisi olla vahvempia. Sitten kun puhuttiin tuosta niin kuin vääristyneestä minäkuvasta, niin mä pystyn tältä istumalta nimeämään 10-20 kamppailijaa jo, jotka, kun ne katsoo peiliin, niin ne katsoo itseänsä, että ei vitsi, että mä oon vähän läskiskunnossa tai mä oon jossain. Että niiden niin kuin peilikuva on jotain muuta kuin mitä haluaisi, että se on. Hmm. Ja sehän ei missään nimessä ole mitään fyysistä, vaan se on enemmänkin psyykkistä, että sä oot nähnyt kerran itse siinä kunnossa, kenties jonkun painonvedon jälkeen tai jotain tämmöistä, että kaikki lihakset erottuu tai että sä oot ollut isossa kunnossa ja näyttää hyvältä. Ja sitten se kasvaa sen. Niin, mutta laittaako se myös treenaamaan kovempaa? Se voi olla toisaalta positiivinen juttu siinä, että huippu-urheilijankin sen tarvii siinä vaiheessa, kun sitä ajattelet, että se näkee itseasiassa erittäin hyvässä kunnossa, niin loppuksi nälkä siihen. Että se voi olla. Se voi myös niin olla, mutta toi on juuri niin kuin sä sanot, että toi on kovin yleistä. Naisilla varmaan vielä yleisempää se on, että se minäkuva niin kuin muodostuu. Niin kuin se... Niin kuin aina puhutaan tämmöisistä bikinikisajista, että ne on niin kuin sairaita, mutta kyllä mä näkisin, että kyllä miehet on ihan yhtä sairaita ton asian suhteen. Me ei ehkä vaan puhuta siitä yhtä paljon. Näin. Se on juuri näin, joo. Kauan sitä sitten kesti sitä käyttöä? Hulluttelua vai? Niin. No kyllä sitä voimaa hulluttelu kesti, että jos ajattelet 90, 97 se loppui, että ei, mulla oli aika lyhyt se, mutta se oli intensiivinen, että siinä mentiin koko ajan, niin kuin, jotta tavoitteen voimailu penkkikiso, jotta että koko ajan oli, niin kuin, kun oli kilpailu koko nuoruuden painissa, niin tarvitsisi olla joku etappi ja sitä se oli ja sitten 97 se loppui siihen, kun yksi mamu iski tikari tai ton stiletin tuohon maksaa ja silloin eka kerta tajus sen, että 50-kilonen kaveri, kun tässä tikkasi, että ei tässä ollakaan niin voittamattomia, kuolemattomia. Vittu, mä en ole edes kuullut tuota juttua. Et vai? Okei. Okay. Joo, mä olin se oli keskiviikko, mä olin elämän kunnossa, silloin oltiin meitä oli kolme kaveria, yksi oli semmoinen 135-kilonen karmeen kokon ison mies, mitä mä tunnen, ja sitten oli toinen semmoinen voimannostaja siinä mukana, niin oltiin Turussa bar 5-7 ja keskiviikkopäivä. Käytiin pari kaljaa ottamassa ja siihen tuli sitten tuli pari ottaa blondia siihen niin kuin pyörisi ja hyörisi. Ja tuli hetken päästä sanomaan, että hei auttakaa nyt, kun toi yksi ahdistelee. Se oli joku pieni hintelä hiirimamu ja ei me sitten, mä käännyin selkäpäin ja sanoisin, katsoisin hetken. Sitten mä sanoisin, että mennyt nyt pois siitä häiritsemässä noita likkoja. Se sanoi sitten, minä. Mä sanoin, no just sä, lähde nyt hei menemään siitä ja oli sitä päin ja saman tien semmoinen, kun joku olisi lähtenyt maksakoukku, semmoinen ihmeellinen. No, mä kääntyisin jätkiä päin takaisin ja mä ajattelin, että ei, mikä niin kuin oli. Mulla oli kauluspaita auki, mä avasin, niin se oli maksaa, veti se stileti, kato kahvaa myöten ja suolta tuli sieltä ulos. Mä ajattelin, että ei saatana, mä kääntyin sitä kohtaa ja kohden ja
Se yritti uudestaan huitasta yläkautta. Mä sain käden eteen, niin tuossa on tuonne pitkä, veti lihan tonne, kato, niin katoin se veti tonne ja sai. Ja sitten mä sain sitä oikealla kädellä kurkusta kiinni ja tota, hapeti, se oli vahvassa kunnossa ja se oli ihan semmoinen pilli. Puristi niin kauan, niin se putosi siihen maahan ja no ei mitään. Mä huusin sitten tiskillä vaan, että ambulanssi soittakaa ja meni ovel ja suoraan niin kuin lääkäri tuossa luki sitten, että lausunnossa, että on onnenkauppa, että jäin henkiin, että 4 pussia verta ja oli massiivisessa kunnossa silloin, että ehkä steroidi pelasti hengen, että kun oli paljon verta kropas, se litra ylimääräis, mitä sitten varmaan ne tuo. Mutta se pisti, kun joutuisi olemaan pitkään salilla pojesta jonkun aikaa, niin se pisti jotenkin ne elämäarvot itsellä ainakin uusiksi ja tajuu sen, että aika pienestä on tämä elämä kiinni. Niin ja varmasti tuommoinen niin kuin kokemus noin lähellä kuolemaa. Joo. Kokemus, niin pistää sut miettimään uusiksi. Eka kerta elämässä miettii, että se on aika lähellä se hengenlähtö ja sitä, niin kuin, sitä alkoi funtsia. Ja sitten mä aloinkin sen jälkeen, mä palasin painisalilla, kun se oli tuttu paikka ja rupesin, niin kuin, mä ajattelin, että toi voimailu, että hemmetti, että jos mä kokeilin ottaa muuta ja meni ja innostuisin uudestaan painisalilla, kun mulla oli ollut se 7-8 vuotta siinä väliin, että mä telkkarissa tuli paini, niin en mä edes katsonut. Mä käänsin kanavaa. Mä olin niin poikasena kilpailu, että ei mua se, en mua kiinnostanut yhtään. Mutta sitten mä menin takaisin ja sitä kautta sit innostuin ja sitten kävi siinä salilla ja niin tuli joku järki siihen hommaan. Että tämmöinen tarina. Et en tiedä, jos ei tätä olisi, niin voi olla, että olisi vielä tässä 20 vuotta treenannut ja tulokset ei olisi noussut enää siitä yhtikäs mihinkään, mikä olisi taas fakta ollut, että kaikki paikat leikattu. Oletko huomannut nyt sit mitään terveysvaikutuksia siitä käytössä? Sehän on verrattain aika lyhyttä. Se on lyhyttä. Ja mutta 7 vuotta, niin se ei ole ihan niinku semmoista. Ei, se on lyhyt käyttö ja mä oon jutellut siitä ja on otettu hormoniarvot, niin sanoisi, että ei johdu mun hormoniarvoja, niin ei ole mitään laskua, että olisi aivot saanut väärä. Tai niin kuollut toi tuotanto, että ei väitti mulle, että ei ole mitään jäänyt pysyvää, mutta kyllä ne niin mun tapauksessa, että henkisellä tasolla oli pitkää, että kyllä se niin himo olla vahva, että oli se kamalaa treenata, kun tulokset putos ja hyväksyä se, kun ei se ole helppoa. Ei ole, se on kamalaa, että sä oot yhtäkkiä siinä suurin piirtein, missä sä oot ollut ja sinne, ja mäkin olin kuitenkin nuori, ja mulla oli vielä hormonitoimintaa jäljellä. Et nythän on, niin kuin tosin monella kaverilla, on alle 30-vuotiaana omat hormonitoiminnat alhaa, että se on loppu elämä korvaushoidossa tai sitten jollain mielialalääkityksellä, että sä pystyt niin kuin toimimaan. Et toi on se valitettava sivuvaikutus. Et. Joo, se siis, ja ehkä sitä jollain tavalla vähän niin kuin pelotellaan ihmisiä liikaa noista hormoneen käytöstä, että se saman tien johtaa johonkin sydänongelmiin tai kaikkeen muuta näin. Mä en usko siihen. Tietysti liikakäyttö on aina liikakäyttö. Se korreloi sitä käytön määrää mun mielestä. Niin. Ja sitten ehkä mä uskon jossain määrin myöskin siihen, että hormonit, niin ne herättää sairauksia aikaisemmin eloon, jotka on jo sun genetiikassa, kuten syöpää tai jotain muuta tämmöistä. Tällä ei ole siis mitään tieteellistä tutkimusta, eikä mulla ole mitään näyttöä, mutta jotenkin mä uskon niin, koska monet tunnetut bodarit, jotka on kuollut niin kun, ja syytetään hormoneen käyttöön, ja sitten katsotaan, että mihin ne on kuollut tai mitä sairauksia ne on saanut, niin kuten Buuki Mustonen, niin eikö se saanut. Se sai jonkun syövän, joka ei pitäisi olla en mä usko kyllä, että liitoksissa kyllä siihen. Mutta voisiko se olla sitten niin, että nämä määrät, mitä se on käyttänyt, niin on herättänyt sitä syöpää? Voi olla, mutta kyllä mä itse näen ihan samalla just, miten sä, että ne voi nopeuttaa. Sitten ei ole tieteellisnäyttöä, mutta tämä on varma mun mielestä, että douppaajilla ne verenpaineet on yleensä hemmetin korkeat. Jos niitä käyttää, niin mitaatkaa niitä mun mielestä. Jos sun verenpaineet on hyvät, niin munuaiset ei kuormitu. Taas jos ne on
ei nekään mistään vuodesta kahdesta, vaikka ne on korkeammat, mutta sitten kun on tarpeeksi kauan, niin kyllä siellä munuaiset alkaa olemaan loppu. Mm. Ja sitten tota, koko verenkiertoelimistö, kun vasen kammio pumppaa ja kasvaa myös sisäänpäin, niin kyllä varmaan että tulee vajaatoimintaa, jos isoja määriä käyttää. Mutta kyllähän se varmasti korreloi ihan sitä käytön määrää. Mm. Et joku luonnollinen testosteroni, jos sitä jonkin verran käyttää, niin en mä tiedä sitten, että lyhentääkö se yhtään elikään, mutta kyllä se varmaan, jos jättiannoksiin noita steroideja, niin... Ja sitten mun mielestä se on hyvä huomio tässä tänä päivänä, että mitä on jutellut näiden tutkivien lääkärin kanssa, että tosi paljon on väärennöksiä. Joo, ihan varmasti. Et ennenkin se oli sitä Espanjasta haettiin apteekkitavaraa ja sitä käytettiin. Se oli varmaan aika turvallista, kun vertaa tänä päivänä, että mä oon ymmärtänyt, että lähes joka steroidi tavataan väärennettynä. Ihan varmasti. Mm. Ja sitten se, että kun se, tietysti kun kilpailu on kovaa noilla markkinoilla ja tämmöistä, niin eikä ole mitään seurantaa siitä, niin ihan varmasti siellä on paljon paskaakin. Ja mitä kuulee siis kavereilta, jotka käyttää, niin ne sanoo, että tänä päivänä on tosi vaikea löytää niin kuin hyvää puhdasta ainetta, että kaikki on. Joo. Niin, mä oon kuullut ihan samalla. Niin ennen haki vuoron perää, haki Espanjasta. Kaveri meni, saljot meni, sinä, minä, taas joku muu, sieltä tuotiin vuorotella ja jaettiin. Se oli tätä se kauppa aika pitkällä. Oli täällä diilereen silloin jo toki, teki enemmän, mutta ne oli sitä Espanjan tuotteet. Nyt niitä tehdään jossain autotallissa. Mä en edes tiedä, koska mä en ollut asioiden kanssa enää aikoihin tekemisissä, mitä vaan on kuullut tässä sellaisia huhuja. Niin. Mutta onhan se selvää, että mä luulen, että ennen kauppaa teki itse voimailla, että enemmän, nyt sinne on tullut varmaan myös semmoisia, ketä edes voimailla. Eli ei niitä välttämättä kiinnostako se raha. Ei, siis mä uskon myös just se, että silloin kun sä myyt jotain tuotetta pelkän rahan takia, niin silloinhan sä voit työntää sinne ihan mitä vaan. Niin jo. Ja sitä on vaikea todistaa, kun siellä on jotain vaikuttavaa ainetta, niin se jotenkin toimii. Niin... Kyllä. Toinen lieve ilmiö, mikä liittyy steroideihin ja niiden, niin kuin tuossa kirjassakin esiintyy, niin Samille tälle päähenkilölle niin tulee sitten pirtun myynti, mutta myöskin noi huumeiden käyttö, sitten kovien huumeiden käyttö, koska monesti niitä saa samasta paikkaa. Niin, se on, sanotaan, että se on, mä just yhden kaverin kanssa juttelin, ketä on tällä hetkelläkin tuomioistumassa, on tehnyt isoja huumekauppoja tuomio, niin sanoisi just sitä naureskeli, että on pienistä valinnoista, kun hän teki silloin tämän dope-kauppaa, että oli pieni valinta, että hän lähti huumejuttuihin, ja nyt sanoisi, että nyt hän on siellä sitten ollut 15-20 vuotta, että ne on, niin kuin, ne on pienistä valinnoista kiinni, että silloin 90-luvulla, sillä oli yksi semmoinen amfetamiinijuttu, oli siinä lähellä, sitten lähti muutama istuun, mutta muuten huumet ei, ne oli niin kuin halveksittu, se oli eri silloin. Siis tämä on nimenomaan tämä ilmiö, niin kuin mikä mullekin on tuttu, on se, että sanotaan 90-luvun loppuun asti mä itsekin niin kuin halveksuin huumeiden käyttäjiä ihan mitä vaan, oli se sitten kannabista tai oli se sitten ihan mitä vaan. Kaikki, ketkä käytti, mä venin yhden rajan alle. Joo. Mutta sitten kun sitä alkoi esiintyä, niin se, ensiksi mä ymmärsin, että okei, että moni käyttää doping-aineita, ja sitten mä rupean, niin kuin sä sanoit, niin puolustelemaan niiden käyttöä ja näin. Ja sitten mä rupean huomaamaan samaa huumeista, että avaakin silmän sille ja sitten rupeaa puolustelemaan ensiksi itselleen ja kaikille kavereille, että mut kaikki käyttää tai jotain tämmöistä. Niin se on vaan niin kuin... Niin kuin sä sanoit, niin pienistä valinnoista kiinni. Se on sitä, ja siksi mä itse niin kuin asennoidun, olin pitkään päihdettyä sieltä. Niin se syyllistäminen, mun mielestä se tarvitsisi niin kuin unohtaa, on se mikä vaan. Mutta tarvitsisi myös unohtaa se, että ei markkinoida, että steroidit, ne on terveellisiä. Et muistaa kuitenkin, että niissä on sivuvaikutus, se korreloi, mitä enemmän sä käytät, niin varmaan mahdollisuudet enemmän saada kaikkea. Tarvitsisi niissä pitää kuitenkin semmoinen jollain tavalla objektiivisuus ja semmoinen realistinen asenne siihen, että ei se kuitenkaan ole kumpikaan ääripää. Niin, että ehkä just toi on väärä lähestymistapa, että demonisoidaan niin kuin dopingia, että doping johtaa sydänkohtaukseen ja kannabiksen poltto johtaa heroiniin. Ne on nimenomaan niitä ääripäitä, koska meidän pitäisi enemmänkin tuoda sitä tietoutta esiin.
että mitä tapahtuu silloin, kun sä käytät näitä, mitkä on ne niin kuin, ääripääasiat, joita voi tapahtua, mutta toisaalta niin kuin sanoit niin kuin sunkin kohdalla, niin, niin mitä sä käytit 7 vuotta dopingiin ja... Ja alko on puolustettava, että nyt sä sanot kannabis, steroidit, kamala, jengin näkee ne mörkönä. Alko on ihan hyvä, että sä meet joka viikonloppu, 2 päivää, kun sä ympäri kännis, niin ei siinä mitään. Et kyllä mua niinku, kyllä mä niinku, ne kaikilla on tota se huonot puolet, ja tota, ne tarvis pystyä myöntämään, että et tota, paljon käytettynä. Suomalainen päihdekulttuuri on sinänsä hauskaa, on se, että me puolustellaan alkoa ja pidetään sitä normaalina. Mm. Kun totuus on se, että jos alko kiellettäisiin 1 viikonlopuksi ja annettaisiin jengin vetää huumeita tuolla, niin rikollisuus olisi pienempää sen viikonlopun ajan. Poliisi ei voisi puolet poistaa varmaan. Kyllä, sama. Mä voisin nukkua palolaitoksella yöni rauhallisessa, koska kukaan ei kompuroi. Tai totta kai jotain tapahtuu, mutta paljon pienempää kuin... alkoholin vaikutuksen alaisen. Se on just niin, ja kaikki noi kannabiksen käytöt ja noin, niin ei siellä ole sitten taas, ei tule tätä, kun jos tuommoinen alkoholisti sairastuttaa 10 ihmistä ympärillään, niin eihän toi kannabis se niin kuin lamaa tai rauhoittaa, että ei siellä ole tämmöisiä lieviä ilmiöitä. Tota, en ole huumeiden puolesta puhuja, tota, ja mun mielestä olisi kaikkis paras, kun jos mitään, mutta tarvii ymmärtää se homma, että niitä tulee aina olemaan, ja se valistus on mun mielestä aina oikea tie, miten me pystyttäisiin niin kuin, tässä saamaan jotain järkeä tähän. Ihmisellä on joku kummallinen tarve niin kuin sekoittaa päätä, se on vaan meissä. Se on, ja se on ollut vuosikymmen, tuhansia. Se on, niin kuin, se tulee aina olemaan. Ja ollaan kaikissa kulttuureissa. Niitä. Ja ihan kaikissa kulttuureissa se on, ja mitä enemmän hektiseksi tämä muuttuu ja on tämä, niin... Ihmiset haluaa välillä, ja aina tulee olemaan se prosentti ihmisistä, ketä esimerkiksi on päihteiden väärinkäyttäjä. Se on mun näkemys. En mä usko, että vaikka me kiellettäisiin kaikki, että kieltolakihan, sen mun mielestä hemmetin hyvin esitti. 32, kun lopetettiin se kieltolaki, mikä oli tota, joku sen vuoden, ja nähtiin, että käyttö lisääntyi. Sitten sitä tuotiin tuolla noin paateilla tänne ja roudattiin, niin eikö siitä ole mitään opittu, että ei toi tuommoinen älytön kriminalisointi ja koitetaan tota kaikista tehdä kauhean peikkoon, niin ei ihminen, ei se toimi. Kiinnostaa ei, enemmän vaan. Mä uskon kanssa tuohon. Joo. Uskotko sä porttiteoriaan? En ainakaan mustavalkoisesti, ei se niin mene, mutta tota se voi tietty mennä. Et tota, en mä, niinku, mä oon niinku joka asiassa vähän semmoista keski, mä koitan ajatella sen niin, että en mä näe mitään. Mut on se selvä, että jos sä käytät steroideja, niin sun kynnys on varmaan vähän isompi, tai helpommin sä lähdet esimerkiksi kannabista käyttää, en ole käyttänyt, mutta on se aina helpompi, jos sulla on joku päihde tai joku kokemus siellä ennen, niin se helpottaa sitä. Mut en mä osaa tuohon ihan vastata, muuta kuin sen verran, että mä olin tuossa Turun kaupungin semmoisessa päihdehaastattelin, ja haastattelin kaikki Turun päihdeasuntolan asukkaat, eli niitä oli vajaa 200. Niin kyllä todella paljon se niin meni, että 13-vuotiaana, 12-vuotiaana ehkä nuorempana tuli kaljat, viina mukaan, sitten tuli 14-vuotiaana tuli benzodiazepiinit, sitten tuli 15-vuotiaana piriä. Se oli niin kuin varsinkin tytöillä näillä kovilla tota, narkkareilla, niin sitten tämä oli niin kuin tosi yleinen kaava. Et siinä mentiin niin kuin porttiteoriassa mukaan. Joo, mutta... ja siis mä en tiedä, että onko porttiteoria väärin ymmärretty vai väärin tuotu esiin, vai onko mä vaan ymmärtänyt se väärin, mutta monestihan se esitetään niin, että jos sä poltat pilveen, se johtaa ekstasiin, jos sä otat ekstasiin, se johtaa tähän ja tähän piriin ja sitten siitä eteenpäin. Se aine ei ole se ongelma, vaan yleensä se porukka, missä sä liikut ja ehkä pelkästään jo se, että sä, kun sä aloitat, sä ylität sen tietyn rajan, joka on ollut sulle siihen asti semmoinen ei. Kyllä. Sä ylität sen rajan, niin sen jälkeen se on paljon aina helpompi ylittää se seuraava näin. Ja seuraava ja seuraava. Ja jos sä oot vähänkään taipuvainen sitten jonkinnäköisen addiktioon, niin sitten Jumala vaan tietää, että miten se siitä menee. Ja se on monen sattumuksen summaus sen toi, että
on muija jättänyt ja on vähän huono, duunikin loppu ja kaveri tarjoaa tuossa jotain piri, niin ne on monta, no tämä on onnenkauppaa tämä elämä ja kyllä se niin kuin, siksi mä uskonkin, että että sä saisit oikeanlaista tietoa, niin sulla olisi se oikeanlainen tieto siellä olemassa. Ei se pelottelu, ei se auta tuossa vaiheessa se pelottelu enää, jos on tämmöisiä jotain tiettyjä tilanteita. Mm. Silloin niin kuin, mun mielestä se alitajunta voisi lykätä sieltä esiin sen ihan oikean tiedon, niin se voisi enemmän pelastaa kuin se pelottelu. Kyllä. Ja sitten yksi toinen asia, mikä esiintyy tässä aika paljon tässä kirjassa, niin on myöskin tämä väkivalta, mikä liittyy siihen sekä doping-aineen että kaikki muun aineiden käyttöön. Mm. Mistä sä luulet, että se väkivaltaisuus, johtuuko se väkivaltaisuus niistä aineista vai mistä? No kyllä se paljon sanotaan johtuu myös varmaan, kun testosteronitasot on ylhäällä ja siihen alkoholi sekaa ja kyllähän se, siihen se perustuu se voimantuottokin toki paljon, että sä pystyt rutistamaan enemmän sieltä rautaa ylös, niin kyllä se tekee kiivaammaksi. Ei se kaikille niin tee, mutta kyllä itselläkin, kun on muuten temperamenttinen, niin tekee sen, että on tosi ärhäkkä. Että on semmoinen terrieri ja tulee semmoinen eläimellinen asenne, että samassa tuloksekin nousi helpolla, mutta kyllä itse tuli semmoinen, että ei paljon sietänyt mitään. Mutta se on hyvin yksilöllistä taas, että ja sitten kun ajatellaan huono itsetunnolla varustettu 10 äijä, kaikilla on 200 penkki ja ollaan semmoisia kuitenkin ihan junioreja, vähän yli 20-vuotiaita. Ja sitten onhan siellä joku huono itsetunto tarvii olla taustalla tietty, kun ollaan ärhäköjä, ollaan siinä. Ja sitten esitetään kavereille, näytetään, että kuinka kauhean äijä me ollaan ja pyöritetään jotain tavallista jamppaa tuossa lumihangessa ja kaikki nauraa ja ollaan siinä, niin kyllähän se niinku. Joo, ja tämä on nimenomaan semmoinen ilmiö, minkä mä oon huomannut itsessäni kanssa, että varmaan joskus sanoisinko 30-vuotiaan jälkeen, niin kun katsoo niitä juttuja, mitä on tehnyt silloin 20-30-vuotiaana, niin aika moni niistä asioista, mitä on tehnyt, niin sekä niin kuin naisten pokaaminen että sitten pienet tappelut siellä sun täällä. Ja kun ne pienet tappelut oli kumminkin aika yleisiä semmoisia, että jossain aina tapahtuu, niin kyllä sitä saa katsoa peiliin se, että se on jotenkin haettu se tappelu sieltä. Ja siinä on kaksi puolta, toiset on vielä ärhäkkiä, hyvä lyky, kenen kanssa on, ja sitten kyllä sekin tänne kohdattu meillä on, että sanotaan, että ne varmaan ne vietit niin lähtee viemään enemmän, että kyllähän miehillä aina sivun, että joku pieni painiottelu tuossa tarvisi, jos ei naista siellä paarista saa, kyllä, niin sitten painitaan vähän siellä paarin pihalle. Niin, ja sitten on pakko osoittaa itselleen, että pystyy siihen kautta osoittaa kavereilleen, että pystyy, ja niin kuin sä tuossa sanoit niin kuin aikaisemmin, niin yleensä ne uhrithan on normijamppoja tavallisia tallaajia. No ei erehtynyt nauramaan vähän, että niin, mitä toi kaveri kävelee sämpylät kainalossa tosiaan, tai se on, niin sitten otetaan itse siitä, kun on vähän huono itse tuntuu. Tämä on niin kuin hyvin yleinen. Kyllä. Mutta mä vaan luulen, että se on nykyään vähentynyt. On varmasti, niin, ja varmasti jollain esiintyy niin kuin, uusilla tavoilla, mutta se on olemassa se tarve vielä siellä, kun mä näen monesti semmoisia jätkiä, jotka on tuossa iässä, niin niillä on kova tarve osoittaa itselleen, että ne on äijii, niin se tarve on olemassa siellä. Ei välttämättä esiinny väkivaltaisuuden muodossa, mutta mut kyllä tämä varmaan yhteiskunta on aika paljon sitä myös tukahduttanut, niin kuin tiedätkö, että sitä ei niin kuin saa, ja se on varmaan niin kuin vähän opittu, mikä on hemmetin hieno homma, että ei tuolla tarvitse aina olla nyrkit pystyssä. Mutta kyllä se silloin oli, niin olihan se rehellisempi se maailmakin. Ei silloin tullut mitään puukkoja tai pesäpallomailla, se oli reiluinen niin kuin toisaalta. Paitsi sulle. Niin, mut tuli sitten myöhemmin, mutta silloin 90-luvun alkunkin, ei silloin niin. 80-luvun, niin kyllä se semmoista nyrkkeilyä oli. Ja joo, ja ehkä silloin niin arvostettiin toisia enemmän. Joo. Jos portsari sanoi, että nyt sä lähet ulos, niin sä tiesit sen, että okei, että jos mä en lähde, niin silloin mä itse ylitän sen rajan, että mut heitetään ulos tai sitten vedetään vähän korville. Tai ainakin yritetään. Joten sä tiesit sen. Joo. Mutta nyt kun eletään tämmöisessä valitusyhteiskunnassa, niin kaikki olettaa, että niillä on, että sananvapaus tarkoittaa sitä, että sä oot oikeutettu sanomaan mitä vaan, kelle vaan, ilman että sä seisot niiden sanojen takana. Ja
Näin. Se on sama poliisien tämä kulttuuri. Ei silloin tullut mielenkiin, jos poliisit tuli paikalle, että olisit lähtenyt niiden kanssa painimaan. Se, oli niin kuin, se raja oli niin iso. Niin. Mutta kyllä nykyään varmaan poliisit joutuu vääntämään jatkuvasti tuossa sitten taas näiden tiettyjen kavereiden kanssa, että et ei silloin tullut mielenkään. Niin, saatika sitten täyttää kaikkia lappuja ja puolustelemaan omaa toimintaansa. Juu, ei kyllä siihen olisi, että jos poliisi olisi vetänyt korville, niin olisi nuollut haavat ja se olisi siihen, että ei. Mutta ei tarvinnut kohdata, kun ei tullut mieleen, että olisi ruvennut niiden kanssa vääntämään. Et nyt ollaan räitää naamalle ja sitten ihmetellään, kun saadaan kovaa kyytiin, mennään putkaan. Ja sitten poliisi joutuu hyvän slykys viralta pannaan siksi aikaa, kun tutkitaan niin. Juttu. Niin kyllä mun mielestä tämä on varsinkin kaikki kamerakännykät niin. Ja kaikki tämmöiset, että kaikki videoidaan. Ja, niin, vaikea tilanne. Se on huono homma. Hei! Kirjaprojekti. Kirja on tullut ulos. Koska se oli? Se piti tulla syyskuun 15. päivä, mutta tuolla oli puukvelillä painokoneisi ottaa vikaa, että se tuli nyt sitten vahingossa, se tuli ekaksi pehmeäkantisena ja nyt se tuli kovana sitten siitä vielä kuukauden päästä. Et nyt viime viikko sitten mä hain postista nämä omat kappaleet. Miten se on otettu vastaan? No mitä, vanhoja voimailijoita, tuttuja kamppailijoita sä lukenut, ne on tykännyt kovin. Et sanotaan näin, että naiset ei ole hirveästi kehunut, kun toi kertoo miesmaailmasta ja öykkäri tämmöisestä alfakulttuurista, mutta kyllä miehet on tykännyt. Mä vähän ajattelin, että toivottavasti mä en suututa mitään voimalle, kun ei se ole mun tarkoitus, mutta mä uskon, että ne ymmärtää, kun mä oon itse siinä samassa ollut yksi kahelimpia varmaan, että mä haluan vaan sitä tuoda esiin, sitä vaiettua. Ja kun mulla on parikymmentä vuotta aikaa siinä, niin mä niin kuin itsekin kehtaan kirjoittaa jo siitä. Tehdään tuommoista, jos 2 vuotta sitten olisi se loppunut, mä kehtaisiko vielä häpeisin tai en viittäisi, niin kyllä se niin kuin mun mielestä on aika hyvä saanut, mutta eihän sitä tiedä ennen kuin sitten katsoa miten. Ei sitä voi tietää ja näin, mutta niin kuin, ainakin toi on todella hyvä kertomus siitä niin kuin alfakulttuurista, että mä niin kuin mä näin jopa itseni niin monessa noissa tilanteissa tuolla, että mä oon, niin kun sä tuossa aiemmin sanoit, että se on pienestä kiinni, että lähtee siihen mukaan, niin kyllä mä niin monesti niin kun kiitän luojaani siitä, että ei ole lähtenyt sille tielle, koska tie olisi ollut avoinna. Ihan sama. Ihan samanlainen mä näen sen, että kyllä mäkin niin kun kiitän siihen, että joku, että vaikka tässä on paljon päätä hakannut seinää ja tehnyt huonoja valintoja, niin onneksi on niin kuin joku sentä ohjannut, että ne pienet risteykset, että lähdet tonne suuntaan. Monella kaverilla on käynyt huonosti ja on monen lähtenyt henki ja lähtenyt väärin juttuihin ja moni on vankilas. Mä niin kuin niitä kavereja, niin mä sanoin, että niillä on vaan käynyt huono tuuri siinä, kun on ottanut sen toisen kaistan. Se on juuri niin. Ja just niin kuin sä puhuit tuosta niin kuin voimailusta, niin kun se on niin helppo lähteä siihen mukaan, siihen ensimmäiseen velan perintäkeikkaan, tai, koska aina mulla on lukuisia kertoja tultu tarjoamaan jotain, että hei, voisit sä käydä vähän hakemassa näitä. Ja siinäkin on joku semmoinen niin kuin, sä haluisit sanoa siihen joo. Kyllä. Että sä haluut niin kuin oikaista se epäreilu, niin, että se on jäänyt pystyyn esimerkiksi jo. Ja sä haluut olla se supersankari, joka niin kuin pistää nyrkin pöytään. Sä haluut olla se isäntä, joka tekee sen, että menee tekemään sen. Ja se on jopa vaikea sanoa siihen ei. Se on, mä näen sen samalla ja sä tiedät, että sulla olisi siellä kapas, sä voit sen hakea pois ja oikoo sen väärin käsityksen. Niin. Mun mielestä unohdetaan usein näissä velanperinnöissä, syytetään aina, että se meni. Ja siellä on usein ylimielinen kaveri voinut, jättänyt kaiken pystyyn ja sillä on sentään rahaa vaikka kuinka paljon siellä, niin on siellä sekin puoli olemassa, että ei ne yleensä ne velanperinnöt lähde yhtään mihinkään turhaa, vaan haluaa käydä oikaisemassa sen ja sitten tulee 2-3 vuotta kakkuun. Nämä on semmoisia, en mä usko, että moni ajattelee siinä vaiheessa, kun lähtee siihen, että tästä pamahtaa se 3 vuotta. Niin. Mm. Ja siis, just kun ainahan sen ajattelee silleen, että okei, että mä menen sinne oikumaan tätä vääryyttä, että
mä en edes tee mitään, mä kenties vaan juttelen sen kanssa ja vähän pelottelen, vähän lyön nyrkkiä pöytään ja ehkä annan yhden avarin sinne tai tänne tai osoitan jotain pampua jossain, niin kuin, että tämä on seuraava, koska yleensähän se riittää. Että vastapuoli on vähän kännis ja sillä uho päällä, niin se lähtee siitä. Ja sitten se meneekin tappeluksi. Siinä saattaa käydä jotain. Ja sitten tulee syyte ja sua syytetään siitä, että sä oot käynyt perimässä velkoja, niin vaikea siinä on sitten väittää vastaan. Mm. Ja on se yhteiskunta, sieltä tulee aina sitten, se on se häviäjä, se, ketä kävi hakemassa, vaikka se kaveri olisi miten ylimielisesti jättänyt kaiken pysty, niin se vaan on se maksaa kaiken viulun, ketä kävi oikomassa tilanteen. Ja sitten se on myöskin jännää siinä mielessä, että ehkä sekä voimailu- että kamppailukulttuurissa niin kuin se perimmäinen syy, että miksi sä oot alkanut niin kuin harrastaa sitä, niin löytyy sieltä, että sä haluut olla se viimeinen niin kuin alfa-uros, joka oikoo nämä vääryydet kautta entisajoissa puolustaa perhettään. Se on se, joka seisoo siellä ja kaikki muut kaatuu edessä. Niin siinä vaiheessa, kun sulta tullaan kysymään jotain tuommoista palvelusta, niin sulla on jo semmoinen kysymysmerkki päässä, että hetkinen, pystyisikö mä tekemään sen? Haluanko mä olla se? Ja se on vaan helppo lähteä siitä. On, ja sitten kun sä oot kasvanut siinä yhteisössä, se yhteisöllisyys, missä toi on hyvä, tai missä noin toimitaan ja haluttaisiin oikoon noin väärät, että se äijäkulttuuri on niin vahva, niin sähän näet se ihan, niin kuin, ihan normaalina. Todellakin. Ei siis ole todellakaan mitään väärää, vaan päinvastoin sä kunnioitat itseäsi, kun sä käyt sen tekemään. Joo, ja sitten se, että sä tiedät, että okei, että Pertti tuo kulmassa, niin se on tehnyt satoja näitä keikkoja, niin kai mä nyt voin käydä yhden tekemässä. Yhden jälkeen tulee toinen, ja se menee hyvin ja tulee toinen. Ja joo. Se menee näin, että tämä on hauska kulttuuri, kiva alakulttuuri. Mun mielestä mä ihmettelen, miksei tästä ole kirjoitettu, koska täältä on ihan mahtavia tarinoita tehty. Todellakin. Vanhempaa polvea, kun haastattelisi vielä, niin outoa, että genre on jäänyt käyttämättä. Olisiko nyt sen aika sitten? Varmasti toivotaan, että tämä on ensimmäinen. Herättäisi siihen suuntaan. Mitä sä teet nykyään? Muuta kuin kirjoitat kirjoja. No nyt mun tarvitsisi töihin varmaan pikkuhiljaa mennä. Mä oon tuossa kotoa ollut lasten kanssa ja nyt ihan tämän vuoden puolella nyt tarvitsisi mennä. En tiedä, että mä oon kylmäasentaja kanssa sähköpuolen noita hommia. Sinne mä luulen, että mä seuraavaksi koitan suunnata. Tuolla sosiaalialalla mä olin 10 vuotta ja jotenkin se tuntuu riittävän nyt. Että jos jotain muuta, mutta katsotaan nyt. En mä tiedä ihan tarkkaan. Mitäs reeni? Kuntoilu pari, 2-3 kertaa viikossa salilla. Mitä sä teet salilla, kun sä meet sen? No mä teen kropan läpi. Mä oon vaihdellut välillä, mä oon tehnyt kokonaan ja nyt mä oon tehnyt 3. Mulla on se ollut 20 vuotta, mä teen työntävät, vetävät ja jalat. Ja jalat hemmetin huonosti niin kuin näkyy, mutta yläkerta vähän enemmän. Käynyt sitä läpi. Ja onneksi on muotia, että on pitkät shortsit nykyään. Se on hyvä jo, niin. että olisi se kamala, kun olisi 90-luvun kamala. Alussa piti olla niin lyhyitä varkkusortseja. Niin ja trikoot katsoin, niin oli sekin vähän oloa, kun kauhean yläkerta ja jalat tuli. Mutta kyllä mä käyn niin koita kokonaisvaltaisesti tehdä. Että kyllä mä tykkään noita leuanvetoja perustreeniä. No mä katsoin, että ei se nyt ole ihan peruspunttia kumminkaan se, että kyllä rauta liikkuu sulla vieläkin. No kyllä se sillä tavalla, että ne on aina ollut hyvät sinänsä, mutta ei, et sä mitään kyykkyvideoja ole nähnyt. No en ole. Niitä laitetaan videoja, missä on kato hyvää. Totta kai se on sitä. Niin. Mutta kyllä mä tuossa treenaa koitan, mutta onhan se niin kuin intensiteetti 50% siitä, mitä se joskus oli, ja hyvä niin. Että mulla on paikat, niska mulla on ihan jotain kulmaa, että en mä mitään painia sen kanssa pysty, mutta salilla pystyy aika pitkälti tekemään kaikkia. Polvet on leikannut, tunnu molemmat, mutta niillä pystyy kyykkään ja pystyn toimimaan. On ihan tyytyväinen. Mites, se mun piti tuossa kysyä jo aikaisemmin, mutta sulla on kumminkin jo sen ikäinen tytär, että se osaa lukea, niin miten. Onko se lukenut tämän kirjan? Ei, eikä lue. Kun mä oon sillä kirjasta sanonut, niin se sanoo, että älä puhu siitä mitään. Jos mä vahingoskin, että voiko se lukea, älä puhu edes siitä mitään. Se on niin kuin, oot sä puhunut sun taustoista sille?
kyllä se tietää ja kyllä se, en mä tiedä, mä oon puhunut hänen äitis on kyllä hänelle kertonut ne vähän niin kuin lapillisillä, että hän varmaan tietää ne vähän kauheampana, mitä ne on, mutta kyllähän tietää, että kyllähän se, en mä ole niin kuin mitään salailu koskaan lapsilta. No se on ehkä parempi. Kyllä. Niin, että kyllä meillä on rehellinen perheyhteisö ja semmoinen, ja mä pärjään hienosti koulussa ja urheilee, ja on niin kuin, on vähän erilainen nuoruus, mitä itsellä on ollut. Et koittanut niitä parhaimman mukaan ohjata. Hyvä. Hei, mun täytyy sanoa, että aivan mahtava kirja. Käykää ihmeessä tutustumassa. Todella hyvä tarina tästä alfa-alakulttuurista. Ja siis toinen asia, mikä mun pitää sanoa, niin mä oon ylpeä, että sä oot tehnyt tommosen, koska mä muistan, kun mä katsoin Facebookista, että mitä? Että Tero on kirjoittanut kirjan, että en olisi ikinä ajatellut, että sä oot kirjoittanut, että sä kirjoittaisit kirjan. En siis arvostele missään nimessä sun älykkyyttä siinä mielessä, mutta mä en ole koskaan nähnyt sua kirjailijana, vaan niin kun, silloin kun mä oon sut oppinut tunteen, niin sä oot ollut Turun kovin jätkä sillä hetkellä. Olevin ainakin. En minäkään. Saat olla ylpeä itsestäsi. Joo, enkä minäkään. Ja en mä itseäni minään kirjailijana. Että mä oon tämmöinen kirjoittaja. Ja se on vähän sama, jos 180 kilon penkkipunnetta sanoisin itseasiassa voimannosta. Ja kun mä sanoin, että mä oon kirjailija. Mutta mun mielestä mä oon saanut sitä, ja se on mun idea, että mä saisin sitä henkeä sinne, sitä rosoisuutta, sitä, ettei se ole liian jäsenelty, ettei se ole liian, että se oli sitä, mitä se oli. Mm. Ja kyllä mä uskon, että se aika lähellä semmoista voi olla. Ja et mä en käytä esimerkiksi kirjoittamisessa mitään aikajanaa ja laita mitään kuvia, että mä kirjoitan sitä, niin kuin, se on vähän semmoista vapaata assosiaatioa ja sitten jäsennellään. Ja mulla on omalainen tyyli, mutta mahtavaa. Hyvä, jos maistuu. Joko on seuraava projekti tiedossa? No mä oon 2/3 kirjoittanut toisessa, että mulla on optiosikustantajan kanssa, tai hän katsotaan. Mut jos pystytkö sä puhua ollenkaan, että mikä on? Jatkuu tosta. Joo, jatkuu tosta ja mä oon tykännyt niinku ehkä sitä enemmän kirjoittaa siihen, että se on niinku, nyt kun eihän pitänyt kirjana kirjoittaa, mä vaan suosin paperille ties mitä ja naureskelin itse siinä samassa, mutta toista mä oon ruvennut kirjoittaa niinku kirjana. Et en tiedä, onko se huono vai hyvä. Et onhan tämäkin vahvuus, koska se ei ole kirjoitettu, että se on tuommoinen. Mutta sitä mä jäsenellä se on helpompi ollut kirjoittaa, ja ei tarvitse niin paljon kustannustoimittajan kanssa sitä läpikäydä. Niin, ainahan sitä omista virheistä oppii parhaiten. Niin. Mutta siinä on myös se, että äkkiä se henki lähtee, että se drive, että saa sen myös säilytetty, koska on se sitä kanssa. Mutta tosiaan, että kun tietäisi vaan, miten se loppuu, kun mä ajattelen, että mä kirjoitan tuohon vielä yhden ennen, miten miksi se ajautui tähän hommaa, että siinähän on se kaikki alku, se on aika mielenkiintoista, ja sitten sen jälkeen, eli tämä on se jälkimmäinen juttu, kun lähdetään keski-ikä kohden tämmöiseen äijän nahjukseen, niin alkaa tulla muitakin kuin se puntti, ja yritetään räpiköidä siellä mukaan, että toki tämä kaveri jatkaa sitä touhua, mä oon sen lopettanut paljon ennen kuin tämä jo, mutta kyllä jonkunnäköinen alter ego varmaan, halusinko mä tuommoinen olla sitten harma tylsää mies, mikä nykyään on, Mahtava kirja. Mä uskon, että Alphalandin katsojat ainakin kiinnostuu tästä. Hyvä idea pukinkonttiin. Suosittelen. Kiva, kun pääsit tulee. Mä pakko kiittää kädestä. Oli kiva nähdä, Artu, pitkästä aikaa. Sä oot ehdottomasti Alfa. Mä arvostan tätä suuresti. Kaikkea, mitä sä oot tehnyt ja varsinkin tätä, mitä sä teet tänä päivänä. Niin oli kiva nähdä. Oli kiva nähdä. Kiitos kutsusta. Totta kiitos. Ja kiitos teille, hyvät katsojat. Muistakaa käydä tykkäämässä ja jakamassa näitä meidän jaksoja. Ja ennen kaikkea, niin muistakaa käydä ostamassa itselleen diileri Tie helvettiin -kirja ja antamassa sitä lahjaksi kaikille siitä kiinnostuneille. Kiitoksia ensi kertaa. Moro. Kiitos.